Suomessa vaikutti 1800-luvun lopulta alkaen vahva raittiusliike, joka piti juoppoutta monien yhteiskunnallisten ongelmien syynä. Erityisesti lapsia ja nuoria pyrittiin suojelemaan alkoholin vaikutuksilta. Raittiusliikkeellä oli vahvaa kannatusta myös Pohjois-Suomessa, esimerkiksi vuoden 1930 kansallinen raittiuskokous pidettiin Oulussa. Suomi kuului niiden harvalukuisten länsimaiden joukkoon, joissa kokeiltiin alkoholijuomien täyskieltoa. Kieltolaki säädettiin vuonna 1917 ja se tuli voimaan vuonna 1919. Positiivisia vaikutuksiakin nähtiin, mutta nopeasti alkoivat korostua uudet ongelmat. Viinan salakuljetus oli erittäin kannattavaa ja siihen liittynyt järjestäytynyt rikollisuus ja väkivalta lisääntyivät voimakkaasti. Spriitä virtasi alkuvuosina etelärannikolle pääosin pikaveneillä Virosta, mutta 20-luvun puolivälistä alkaen seilasivat erityisesti saksalaiset pirtulaivat pohjoiseen Perämerelle saakka. Niistä tavara haettiin maihin pienemmillä veneillä. Vaikka salakuljettajien veneitä ja spriitä onnistuttiin takavarikoimaan Oulunkin lähivesillä, niin tullin ja poliisin resurssit eivät riittäneet salakuljetuksen estämiseen. Aseelliset yhteenototkin olivat tavallisia. Monin paikoin myös alkoholin kulutus lisääntyi selvästi. Juhlat jatkuivat Oulunkin salakapakoissa vahvan viinan parissa ja valtio menetti verotuloja. Kieltolakia arvosteltiin voimakkaasti ja vuonna 1931 päädyttiin kansanäänestykseen asiasta. Suurin osa suomalaisista äänesti lakia vastaan ja se kumottiin vuonna 1932. Alkoholijuomien myynti keskitettiin valtiolliseen monopoliin, alkoholiliikkeeseen. Myymälöihin jonotettiin keväällä 1932 innokkaasti eri puolilla maata niiden ensi kertaa avatessa ovensa. Myös Oulun päämyymälässä alkoholijuomien myynti oli siitä lähtien ammattitaitoisten myyjien kontrollissa ja verotuloja alkoi jälleen kilahdella valtion kassaan.